Christian Sandström, vi är på frisbeegolf Eurotour-tävling i Tali. Vad tycker du om situationen för den här grejen? Den är bra. Discgolf växer ju så det knakar framförallt i Finland och sådär, men i hela världen, sett i hela världen. Så att om man jämför med när jag startade så har det skett en enorm utveckling, vilket är jättekul. Ser det likadant ut i Sverige som i Finland? Ja, där går det framåt och ökar, men det ökar snabbare i Finland. Och antal banor ökar snabbare i Finland. Så att det går faktiskt snabbare i Finland där. Vad tror du att kommer påverka att det går snabbare framåt i just Finland? Ja, många drivna människor finns det här i Finland, vilket är jättebra. Discgolf har ju funnits på TV och på Yle har ju sänt stora tävlingar härifrån. Också jätteviktigt när det gäller sponsorer, antal folk, men framförallt banor så att folk kan komma dit och spela. Det tror jag är nyckeln till det. Du är jätteframgångsrik själv, men det finns stora prispengar inom frisbeegolf speciellt. Hur påverkar det en satsning? Det påverkar såklart. Det har ju faktiskt kommit upp sig ganska mycket ändå, tycker jag, senaste åren. Så att det är väl fler än någonsin som ändå lever på det, som har det som jobb. Sådär. Så att, men det är klart att det är ingenting vi spelare tänker på egentligen, utan det får liksom komma med. Ju fler spelare som kommer också, desto mer prispengar och tävlingar kommer det komma också. Så att jag tycker ändå att det är på rätt väg. Så du har inte några egna ambitioner på att kunna leva endast på frisbeegolf i framtiden? Jag har ju spelat mer eller mindre på heltid när jag var som bäst för lite över 10 år sedan. Sådär då. Så att idag har jag lite familj och en bra promoter istället för sporten, tycker jag. Och så. Men jag ser gärna att några av mina kollegor här i Finland lever på det framöver. Det gör jag. Hur såg det ut för 10 år sedan då? Var åkte ni omkring och spelade? Rent tourmässigt så såg det ut ungefär likadant. Man spelade ungefär lika mycket tävlingar och sådär, men det var mindre prispengar, det var mindre stora sponsorer, mindre företag som är intresserade av sporten. Nu när vi har så många som är spelare, då intresserade ju fler företag där ute och då kommer det ju pengarna öka också. Det är stora pengar. Och hur har det gått den här helgen i Tallinn? Bra än så länge faktiskt. Det är många håll kvar att spela, men jag leder med ett par kast nu, så jag håller det här. Tack, lycka till. Jaha, tack så mycket, lycka till. Ja, tack. Det var jättetrevligt. Ja, tack ska du ha. Ja. Tack. Jakanen nyt ollaan Tallissa frisbeegolf Eurotour, miten menee? On hyvin, eka kierros oli tosi hyvin, aina vähän huonommin. Miten kauan sä oot pelannut frisbeegolf? 2011 Mikä tässä lajissa on ekstra mukavaa? Varmaan se, kun saa sen kiekon lentämään sinne, minne haluaakin. On näin hieno. Ja tää ei todellakaan tehdä rahan perässä. Joo, ei todellakaan. Tässä joutuu päivätöitä tekemään lisäksi. Miten tää frisbeegolfin kehitys Suomessa oot sä huomannut 2-3 vuoden aikana, että onko se menossa ylöspäin vai alaspäin? On menossa reilusti ylöspäin. Eka kerran itsekin kuulin vasta 2011, kun aloitin. Tää on jo tunnettu ja joka puolelle tulee koko ajan uusia ratoja ja pelaajia hirveästi lisää. Onko se niinku talkoo henki tai tää niinku yhteisö, joka tekee sen niin kiva? Onko se yhteisö tai se talkoo henki, mikä tekee sen niin mukavaksi? Joo, se on totta kai tosi kiva, että aika talkoon näitä ratoja ylläpidetään suurimmaksi osaksi ja isoja järkätään ja näin. Mitäs tulevaisuus on, kun mitä isoja unelmia tän suhteen? No totta kai se olisi kiva päästä pelaamaan mahdollisimman paljon. En mitään vähän konkreettisia tavoitteita. Ulkomailla. Saa nähdä. Olisi tosi mahtavaa päästä enemmän pelaamaan ulkomailla. Isompia kisoja ja näin. No mites tänään tavoitteet? No tavoitteet nyt totta kai pelata hyvin, että se sit riittää niin pitkälle kuin riittää. Et tässä on ollut vähän ailahtelevaa tää peli, että eka kierros oli just todella hyvä, mutta sitten toinen olikin aika huono. Saa nähdä miten käy. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos paljon ja onnea kilpailuun. Kiitos. Joo, nyt se oli. Joo. Se oli akupäivä enemmän. Joo, mä katsoin sitä tiedä, kolmas sitä. No mutta se on ihan periaatteessa. Niin. Ei tiedä, kun mä otan näin. Niin, okei. Tämä on Eurotourilla.
tosi hyvät fiilikset. Tänään ei ole selkeästikään niin paljon tuulta, mitä aikaisemmilla päivinä, niin katsotaan vähän kovempiin tuloksiin. Lähdetään pelaamaan sellaista matalaa 60. Eli te lähdette kohta viimeiselle kierrokselle. Tää turminen, niin olit odottanut etukäteen. Joo, tää kilpailu on mennyt multa ihan kohtalaisesti. Se on semmoinen asia, mikä miellyttää mua, eli 3. ja 3 henkilöä vaan kädessä. Ja se on hyvä semmonen juttu etäisyys, että jos pelaa hyvin, niin on mahdollista tehdä voittaa. Kuinka kauan sä oot pelannut? Mä oon pelannut vuodesta 2006, eli 9 vuotta nyt. Mä oon silloin aina heittänyt koko ikäinen frisbee. Mun iso on pelannut vuodesta 79, jolloin meillä on luenaan kiekkoja kotona. Suurella on kyllä vahva. Pystyt sä pelaamaan työksi frisbeegolfia Suomessa? No, mä en pelkästään pelaa työksi. Mä toki iso osa mun työtä on pelaaminen, koska se on iso osa promootioa. Mä edustan semmoista kiekkomerkkiä kuin Prodigy Disc. Ja teen siinä ohessa niin työtäni, että jaellaan ympäri Eurooppaa kiekkoja. Kyllä frisbeen hommissa niin elämä on, että työtä siinä tehdään. Olit sä uskonut 10 vuotta sitten, että tää on mahdollista? En todellakaan. Mä aloitin silloin 10 vuotta sitten, niin jos kilpailu meni, niin mä aina mukaan, ei tarvinnut ilmoittautua etukäteen, mutta nyt kilpailu menee täyteen 10 minuutissa, oli kilpailu mikä tahansa. Varsinkin näissä Suomen kilpailuissa, niin jotkut kilpailut menee ihan 3 minuutissa täyteen, saadaan se 200 pelaajaa sinne, niin on se muuttunut ihan täysin tämä homma. Mikä on syy siihen, että tää on nyt niin nostettu? Tää on helppo aloittaa, se on mukavaa, just suomalaiset tai kaikki ihmiset tykkää olla kavereiden kanssa, niin tää on mukava semmonen kaveriporukan harrastus ja tää on suht helppo päästä siihen tasolle, että se on mukavaa, eli helppo oppia ja tää on halpa, eli siinä on muutamia syitä. Entäs tulevaisuus, on sun mitään henkilökohtaisia tavoitteita? No tänä vuonna on MM-kisat Jenkeissä Pittsburghissa, niin se on mun tavoite, että voittaa maailmanmestaruus. Mulla on kaikki muut mestaruudet sisään. Entäs sen jälkeen 10 vuoden päästä, missä frisbeegolf on Suomessa sitten? No mä toivon ja uskon 100% siihen, että se on silloin todella suuri urheilulaji ja silloin harrastajia on paljon, taso on kovempaa. Mahdollisesti pyörii kilpailuissa isommat rahat. Toki sekään ei ole niin tärkeä juttu, mutta uskon, että laji on selkeästi isompi. Entäs tänään sitten, mihin sijaan olet tyytyväinen? Kyllä mä olen tyytyväinen pelkästään ykkössiä. Kiitos. Kiitos. Kiitos paljon, onneen. Joo, kiitos. Kiitos. Tällä seuratuurilla. Fiilikset, mä oon 2 heittoa kärjestä ja tavoitteena on uusi viime vuoden mestaruus. Miten tää frisbeegolfin tilanne Suomessa? Sehän on nosteessa. Mistä se johtuu? Tää on niin hieno laji varmaan. Tää vetää ihmisiä pelaamaan, lapsia ja vanha ihmisiä. Tää on niin kiva laji pelaa. Entäs oma tausta? No oma tausta mä pelasin pesistä junnuna ja se tuli käs muin kiekon käteen. Lensi heti alkuun aika pitkälle ja oli tosi kiva ja koukuttava. Sen jälkeen en ole tehnyt päättänyt frisbee. Millaiset rahasummat täällä liikkuu tässä piirissä Suomessa? No tänään on mahdollisuus voittaa ja kuitata 1000 €. Et on semmonen ihan kiva vähän niinku ekstra lomana siihen, mutta ei sillä ihan Suomessa. Niin, eli kaikki huippupelaajatkin Suomessa niin tekee jotain muuta. Tekee jotain muuta pelaamisen lisäksi, mutta se voi pari tyyppiä tekee frisbeehommia. Tällaista myyntityötä ja sellaista. Mulla on esimerkiksi ihan päivätyötä frisbeeheittelyn lisäksi. No entäs tulevaisuudessa, mitä on omat tavoitteet? Kyllä se Suomen mestaruus olisi kiva ottaa. Lähdetään nyt tästä päivästä, jos tänään ottaa sitä voitaa kotiin. Suomen mestaruus. Kiitos. Kiitos paljon, onnea. Joo.